Central Parkissa New Yorkin maratonin voittaja vuosimalle 2024. Näin katkeaa maalivahti Abdinageja voitti New Yorkin maratonin ja Miika tekee Frankfurtin maratonista muisteluvideo, eli vuodet 2004-2011 käsittelyssä. Joku asiaa. Puhelin muistutti, että 20 vuotta sitten, eli 2004 oli Frankfurtin maraton. Ja siitä on tosiaan se tasavuosi aikaa, niin ajattelin, että sen takia teen videon. Vaajakosken kuohujuoksijoita oli paljon silloin, kun 2004 reissu tehtiin. Siinä oli kymmenkunta juoksia. Tätä Vaajakosken kuohun nettisivuilta löysin pienin raportin. Luosin tässä tai tiivistän. Voitte käydä lukemassa sen tekstinkin sitten tuossa. Bas Kimaio voitti silloisella reittiennyksellä 2.09.10. Oli kova aika silloin 20 vuotta sitten. Silloin oli kaiken kaikkiaan 22 suomalaista juoksi alle 3 tunnin, eli se oli siihen aikaan vuoden suomalaismaratoni, eli suosittu, ja sieltä lähti sitä hyvää aikaa hakemaan. Suomalaista parhaat oli Yrjö Pesonen, muistaakseni 37-vuotiaana veti 2.17 ja 42, pääsi sillä sitten seuraavan vuoden Helsingin MM-maratonillekin. Maija Oravamäki veti kans A-ruokan, eli pääsi MM-maratonille Helsinkiin ajalla 2.39 ja 2.37. Sitten seuraavia suomalaismiehiä oli Vesa Erojärvi 2.22.44 ja sitten oli Miika 2.26 ja 2.48. Paransin siinä 20 minuuttia suunnilleen silloista ennätystä. Se oli 2.45 paikkeilla siihen asti, mutta näytti, että tästähän kyllä miehestä tulee maratonari ja 2.20 menee vielä ja varmasti jossain vaiheessa uraa. Muita siellä oli vaajakoskelaisia. Useimmat teki ennätyksen, 5 henkilökohtaista ennätystä. Tuossa oli Jaakko Herranen 2.30.44, Matti Haapala 2.31.54, Tero Sillanpää 2.38.27, Kimmo Toivainen 2.46.07, Päivi Valkonen 4.21.45, Jari Lahti 2.40.43, Ari Surkka 2.45.51. Niin nämä oli sen porukan ajat. Tehtiin joku semmoinen leikkimielinen kisailu, että kuka arvaa lähimmäksi toisten ajat. Mä satun sen voittaja, sitten mentiin maratonin jälkeen syömään, niin sain ilmaisen ruuan. Mutta 2004 reissu oli tuo. Tämä video alkoi tuolla valokuvilla vuoden 2011 Frankfurtin maratonista, niin menen sitten siihen seuraavaksi. Eli silloin oli toista kertaa olin Frankfurtissa, tavoitteena oli silloisen ennätyksen parantaminen, se on edelleen se 2.21.34 Jyväskylästä. En pystynyt parantamaan ja olin vähän harmissani, kun juoksin 2.23. 26, onko se mun toiseksi paras aika kuitenkin, mutta siinä noin 15 vuotta aikaa sitä 2004 Frankfurtin maratonista ei hirveästi tosiaan ajallisesti parantunut. Silloin olin reissussa porukalla Tuomo Lehtinen valmentaja, Henri Manninen JK-seurakaveri, Pekka Toivola, edusti kuin Porin yleisurheilua silloin, sitten oli Francis Kirva. Ei nyt varsinaisesti yhtä matkaa menty niin Fransiksen kanssa, mutta ainakin nämä sitten näkyy sillä kisapaikalla. Henri keskeytti 2.5 kohdalla, Pekka Toivolla oli penikka kipeä, 15 kilsan kohdalla keskeytti, taisi olla jopa rasitusmurtuma sääressä. Fransiskilla oli takareisivaivoja siihen aikaan, niin 66 puolikas 2.19 maalissa, että ei ollut niin kuin onnistuminen Fransiksellakaan. Etukäteen keskisuomalainen teki minusta ja Henristä semmoisen pienen jutun. Siinä raskaan työn raateat otsikolla Tommi Roimela vähän kiitettiin ennakkohöpinöitä. Itsellä oli semmoinen Bank for Hope-paita päällä, veljen tämmöinen
sanotaanko firma, semmoinen lahjoituspalvelu oli siihen aikaan uusi. Pikkasen mainostin sitä lahjoituspalvelua, eli niin kuin hyvän tekeväisyyteen meni sitä kautta rahaa. Semmoinen nettipohjainen lahjoituspalvelu oli kyseessä. Ei ole enää mun mielestä olemassa sitä sellaisenaan, mutta muita lahjoituksia kirkon seurakunnan YM kautta edelleenkin on olemassa. Mutta tämmöinen ennakkojuttu oli, että se henki joutui keskeyttämään loppupuhti, ainakin tämän oman blogitekstin mukaan. Valokuvia löysin 2014 maratonista. Ne oli tosiaan tuossa alussa. 2011 ja sitten 2004 maratonista laitan tähän johonkin sopivaan väliin. Reittihän on ilmeisesti ihan hyvä ja nopea. En tiedä minkä takia nykyään suomalaisten suosimassa ei niinkään ole. On Valencia ja mitä se nyt muita loppuvuodesta on, niin on noussut suosioon enempi. Rahallisesti ilmeisesti ei ihan paras ole. Niin, ihan maailman huippuja ei enää. Silloin kun 2011 oltiin, niin siellä kyllä oli tuo Wilson Kipsang. Voitti 2:03:42 ajalla. Aika lähelle maailmanennätystä taisi mennä silloista. En muista minkä verran jäi, mutta Wilson Kipsang oli ihan maailmanluokan juoksija. Tätäkin tosiaan oli kauan aikaa sitten tämä toinen, eli 2011 maraton. Kaksi kertaa Frankfurtissa ollut ja ajattelin, että teen näistä kahdesta tämmöisen studiolätinä. Höpinän ja kerään siihen vähän, mitä nyt löydän, kuvia ja näin poispäin. Ei muuta kuin taas videoita YouTubeen ja saa peukuttaa tai kommentoidakin, jos tykkäät videosta. Muuten niin hyvät sunnuntaipäivän jatkot. Morjesta, morjesta.